Hyvää iltaa kaikille. Kävin tossa äsken avaamassa itselleni uuden tilin ja mä oon peittänyt tosta noin mun henkilökohtaiset tiedot, koska mä en toista ainakaan halua niitä vielä kenenkään tietoon. Mut joo, Visa Elektroni pitäis ensi viikolla tulla ja opintotukihakemus on lähetetty ja rahan pitäis tulla 4. päivä ensi kuuta. Mitäs muuta? No, ihan hyvä sää täällä Hämeenlinnassa on ainakin ollut. Siinä mielessä eilisen verrattuna tevettä on tullut niin paljon. Mutta joo, mulla muuta oikein. Tästähän nyt sanois. Kuunnelkaa huomenna ainakin Pasi Radio kello 21.00 alkaen. Voi olla, että meikäläinenkin soittelee sinne. Mutta ei mulla tässä enempää oikeaa asiaa ollut.